Mitä täällä tapahtuu? Hei, hei, hei! Tämmönen peli kuin Mad Max Fury Road Megaways. Kärvähti. Älä nyt vielä hyydy tähän näin. Tässä on maksimi, hetkinen, 10 000 äsken tässä on maksimi. Vielä olisi 4 kiekkaa. Älä hyydy. Come on. Hit it. Nyt jotakin kunnon pommia siihen vielä päälle. Kyllä tuo vähän kärähti. 2 spinniä vielä. Vaildeja ylös. Ai. Hitto, kun se hyytyy nyt tähän näin. No onhan tää hyvä. On. Onko vaaponaari? Kakkosen petsillä vielä, niin maistuuhan se. Oi, 4 wildia ylös nyt viimeisellä. Oi, kyllä. On. Kova on. Yes. Katsotaanpas. Noin. Ui, kaunista katsottavaa. Ja siellä on Balange. Yli keilassa. Iloisessa kiloisessa. Nam. Niin, semmonen pikkunen. Mällyskäinen. Aika mukava. Bonari oli kylläkin, mutta potentiaalia kyllä olisi ollut vielä paljon parempaan. Siinä muistaakseni todellakin, olikohan 10 000 X maksimivoitto, X-määränä. Olisi se 20 tonnekin tietenkin maistunut, mutta sanotaan, että kyllä tämä iloinen kiloinenkin kelepoo. Ei voi muuta sanoa, että pelit rullati rullaa taas vaihteeksi. Elikkä 65 euroa hassutellaan ja tai 65 dollaria ja sitten iloisen kiloisen minä otan pois ja näin ikkästi. Vitsi kun olisi vielä pikkusen nipistänyt tuolta semmoista, se oli jotain 2 ja mitä se oli, 260x200, kun paljon se voitto muuten oli. No, kumminkin. Ehkä jotain lähemmäs 300x, niin olisi 0 perät, 3000x. Mutta ei pidä valittaa. Oli hyvä. Oli. Todella hyvä. Joo, kyllä ne pelit nyt taas tuleeksi, niin pitääkin. Todellakin. Laitetaanpa tuosta pikaspinnit, niin vähän Action Jacksonia tähän meininkiin. Ja näitten spinnien jälkeen sitten tonne Reactuusiin. Ei voi sanoa, että Gargantuusiin, kun semmonenkin peli on jo keksitty. Reactuusiin, pöntön pariin, pöntön syövereihin. Ois on se mahtavaa, kun sais semmosen jonkun sanottu 5 tonnin kotiutus. Onhan tää hyvä kotiutus joo. Ainahan sitä tietenkin vähän vielä parempaa toivoo. No niin, sitten Reactuus. Siitä noin. No on tapikaspinni olla päällä ja hetkinen. Se nyt sen verran palauttaa, että 75 kiekkaa saadaan pyöritellä. Toivottavasti ainakin palauttaa. Mutta nyt on vähän semmoista taas niinku viime vuoden lopun meininkejä. Pelit kyllä rullaa todella hyvin. Toivottavasti myös
kanssa pelureilla. On semmoista kunnon rullaati rullaata. Pikku kältästä, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Ja sitten Wild Wild huutaa. Juu, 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 luhari tulossa, se on varma karka. Wild Wild, thank you. Bujaa! Siihen yhden. No, siniset vielä. Ylös, pikku kältästä. Ei, tää on huono. No ei mikään mahdottoman huono, mutta ei tämä kyllä paraska ole. Ei se, ei minnekin. Ei. No, tämä olisi pakko saada. Vihreät tuleeko kerran? Oranssit. No ei tullut. Ja ei. Just näin. Ui vitja. Ui vitjake. Mikä on tulossa? Luhari. No niin, Wild Wild, kiitos. Nyt se on Wild. Se on varma Wild. Ja vielä kehtää räkää. Hyvä. Siihen vielä Wildit. Sinne pikkupuno... näistä pikkupunoisia. Pikkupunoisia. Hyvä. Saadaan ainakin tuo luhari vielä. Mut harmi, että lähti. Joo, tää on aivan kuraa. Tää on kolmonen. Ai että. Kuka ties? Kuka ties? Kuka ties? Luen tätä peliä kuin avointa kirjaa. Ja luhari, kiitos. Ensimmäiseksi luhari. No niin, sitten tarvitaan Wild Wildo. Ui ui. Annapa Wild Wildo, niin on muuten... No niin, nyt muuten kaivaa. Nyt kaivaa. Siihen vailipiilto nyt, annan nyt, come on. Jospa se nyt karga ois ainakin. Ja täällä on muuten aika hyvät efektit vielä. Taittaa vähän muutostakin löytyä. Onko peräti tuplamuutos? Oisko nyt pinkit? Pinkit. Älä. Näistä pink... Ei kun... Joo, se olikin, anteeksi. Luhari oli viimeisen. Sieltä lähtee se pinkki poikkee. Tää oli tämmönen karka. Mm-hmm. Nyt tarvii sitten pinttejä tähän keskelle aika reippaasti tiputti. Aika paljon pinkki. No ei tule. No. Videolle vähän lisää mitään. Kyllä, täytyy kyllä todeta, että kyllä kulkee. Vaikka mä olin vähän valmistautunut siihen, että kun viime vuoden loppu meni niin hyvin, semmoinen se kolmisen kuukautta suurin piirtein, mistä olen ennenkin maininnut, niin, tai aikaisemminkin, niin kuvittelin, että nyt tämä vuosi kyllä alkaa varmaan semmoisella montutuksella, mutta ei kyllä voi valittaa. Ei voi valittaa. Hyvin tota, kulkoo. Ja toivon todellakin, että muillakin kulkee hyvin. Käydäänpäs tähän pellailemassa sitten noin muutamat kympit pois poikkeen. Toivottavasti tietenkin jotakin herkkujen herkkua tulisi. Mutta joo, hei. Tämmöset pelit tällä kertaa ja täytyy sanoa, että en ollenkaan ole niin kuin pettynyt, vaikka ehkäpä ei nyt sitä 10 000 ihan tullutkaan, mutta kuitenkin ihan ok pelit. Voisi huonomminkin sitten mennä nämä pimpelipompelit. Megatiisi eikä. No ei toi kyllä kerennyt hirveästi tiisaamaan. Pikaspinni. Tuossa on pikaspinni oikein. Juu, todellakin, niin toivotan kaikille pelionnea.
sikäli mikäli pelailette. Suuria voittoja. Kyllä näistä vähän enemmän pystyy voittamaan kuin noista huoltoasemien rullailuista. Tokihan niistäkin joistain ihan pystyy kohtalaisesti voittamaan, mutta kuitenkin, niin. Peli onnea kaikille. Suuria voittoja, megalomaanisia voittoja, bonuksia, kotiutuksia. Sieltäkö tulee riikummeni, eli ja. Näin ikkäästi. Tällä kertaa tämmöiset pyörittelyt. Ja palataanpa sitten, kuulkaas, taas seuraavan pätkän merkeissä asiaan. Tähän on hyvä päättää. Vieläkö? Anna nyt, come on. Mekaatiisi, tonne tulee. No ei ku yli. Oi perhonen. Ja noin. Ja noin. Ja noin. No niin, nytkö kipuot sinne? Ei. Mutta kyllä, hei, tämmöiset pelit tällä kertaa. Minä toivotan kaikille todellakin mukavaa viikonloppua ja